Muistatteko tämän kirjan, jota luin teille aina silloin, kun olitte pieniä? Joo, me istuttiin sun vieressä sohvalla ja kuunneltiin ihan hiljaa. Ja sä luit niitä aina silleen, että tuntui, että olisi itsekin siinä tarinassa mukana. Muistatteko tarinan Tonttuvaarista? Tarinan, jossa Tonttuvaari näkee joulun tähden ensimmäisen kerran. Mä muistan, oli tähtikirkas yö ja Tonttuvaari katsoi taivaalle. Mä myös, ja yhtäkkiä kirkas tähti valaisi koko taivaan ja maan. Ja muistatteko, kuinka tarinassa metsänpeikot säikähtivät, mutta tonttulapset olivat riemuissaan? Joo,